Joopa joo. 16. päivä. Elokuuta ja tiistaipäivä. Meillä olisi tuota niin perinteinen kukkureissu. Eessä pitäis käydä ajuttajassa. Eipähän siinä. Meillähän on aikaa.
aika korkealle, kun kahtoo tuonne jokkeen. Tuohon vielä alkaa tulvimaan täälläkin. Onpa noussut hurjasti. Ei se tuolla meillä päin ihan noin paljon on noussut. Tää on just tää ajoittaja, kun tää on otti jokien risteyskohta. Tähän tullaan monta jokea, niin se vaikuttaa ihan eri lailla täällä tuo juoksuttaminen kuin mitä tuolla meillä kotona Pamukissa. Air of Art. Pitäis käydä kyllä parturissakin. En oo kerennä. Monesti vaimokin kyllä leikkaa mun tukaan, mutta toisinaan käyn parturissakin. Se ei täällä paljon maksa tuon parturi. Neljästä kymmenestä patista tai 30 patista ylöspäin. No ei tajaa 30 enää nykyään olla. 40 taitaa olla halaammin, 40 paattia. Ja sitten tuota niin jos kaupungissa käy isommassa parturissa, niin saattaa olla yli 100 patiakin. Mutta sanotaan, että ei varmaan alle 3 euroa ei jää kyllä joka paikassa niin tuo miesten tukaan leikku. En tiedä sitten jossakin voi olla niin hienoja salonkia, että maksaa enemmänkin, mutta noin tuommoisissa keskivertopaikoissa. Kylläpä täällä jo tuluvii. Tuluvii, tää on ensimmäinen alue, mikä tuota niin aina jää tuluvan alle. Ja nämä on kyllä, tämä alue on sitten semmoista, että tää on joka vuosi tuluvii. Niin piti tähän pitemmäksi aikaa jäädä, vähän huono parkkipaikka. Kappea tie. Vähän väärässä paikassa. Tuossa keskellä tietä. En tiedä, kerkeisikö tarttua kameralle vai eikö näkynä. Pitäis kahtoo. Näissä risteyksissä kolisoo jatkuvasti, enkä kyllä yhtään ihmettele sitä. Pitäis käydä huoltoasemalla, tankilla. Piti oikeastaan käydä jo lähtiessä, mutta en muistanut. Sinne mennään vähän vanhemman sarjan nosturi tuossa etupuolella. Tadano. Ei oo ihan uusinta uutta kyllä tämä. Liikennevalot on kyllä nyt meitä vastaan taas. Rangerissa on erikoiset lisäjarruvalot tuossa. Tuommoiset väläkyttimet. Leikkaan, että ei oo kyllä ihan välttämättä lailliset. Ja mennään tuk-tukilla. Minnekähän lie ovat matkalla. Se on melko turvaton kulkupeli tuolla autojen seassa tuo tuk-tukki.
jonoa kuin sama rangeri täälläkin. Meinaa mennä vähän hitaasti nyt. Rautatien yli mentiin siinä. Kalaruokapusseja myynnissä, eri värisiä palleroisia niissä. Ne on. Tuossa lähellä on semmonen temppeli, missä voi syöttää kaloja. Näkyy olevan kioskipoikineen taas niitäkin. Noinkohan kaikille riittää myyntiä. Temppeli tässä näin, niin siinä voi käydä syöttämässä noita kaloja tuolla joen rannassa. Me ei nyt keretä sinne. Joo, suunnataanpas nyt sitten sinne huoltoasemalle. Tai ei nyt ihan heti, mutta
jonkun ajan päästä. Kohta myö saavutaan sinne Huoltikselle. Täällä onkin pikkusen halvempi V7 kuin tuota elikkä dieseli kuin Pamukissa. 35.08 ja Pamukissa 35.17. Eurosenteissä ei juuri mitään eroa. Pateissakin vaan sadasosia. ขอบคุณครับ Kuitti talte. Jäi kun menoks. Me joudutaan pikkuhiljaa kotiin ja kohti. Mutta pitäähän sitä ennen perinteinen seiskareissu heittää. Tai sitä ei nyt tarvi erikseen heittää, kun se on tuossa matkan varrella, mutta seiskassa kuitenkin käytävä. Jano on juomaa hakemassa. Se on tänäänkin tosiaan vielä, en muista tarkkaan, mutta yli 90% saatteen mahdollisuus on vielä tällekin päivälle, ja se aamulla vähän ripottelikin. Sieltä varmaan iltasella tullaan samanlainen myrsky kuin eilenkin, jos vanhat merkit pitää paikkansa. Niin tienestit on kiinni siitä, että kuinka monta juttua kerkeää viemään, niin kyllähän se ajattaa kovaa. Noillakaan ei varmaan hirveät nuo ansiot ole loppujen lopuksi. Yllätetään vakio 7 takaa kautta. Tuossa on hankala monesti päästä ympäri, niin tästä on helppo kurvata, niin pääsee heti nokka oikeaan suuntaan. Ikkunaa heti kun kehuin.
kyllä satana ihan kunnolla. Eipäs arvannut, onkohan emäntä huomannut laittaa ikkunat kiinni. Ihan on märät tiet. Se on varmaan tuo pilvi, mikä tuolla eessäpäin näkyy, niin roiskauttanut. Vai onko se vielä liian tulossa tänne päin? En tiedä, mistä päin ne nyt kuluu. Jos tulossa on, niin sitten kyllä tuolta niin saattaa vielä ihan kunnolla. Joopa joo, kotona ollaan. Ja ensimmäiset käyttökokemukset nyt tuosta GoPron kamerasta on. Ja kyllä minä luulen, että me tullaan vielä sen kanssa pärjäämään. Se on kyllä ihan kellellään nyt. Kellellään koko kamera. Pienten aamuisten sähellysten jälkeen niin meillä meni GoPron kanssa tänään ihan hyvin. Sain ne asetukset kohille. Se oli ensinnä se exposure control, semmonen oli mennyt päälle, eli valotuksen säätö siitä. Eli se luki sen valotuksen jokin tiettyyn asemaan. Ja minä palasin tuosta tienristeyksestä takaisin pihaan. Ja piti katsoa vähän ohjekirjaa, että sen sai pois päältä, kun se oli niinku semmoisella asetuksella, että se lukihtee valotuksen tiettyyn asentoon. Ja kun se oli täällä hämärässä laitettu vahingossa päälle, niin näytti melko hurjalta kuvaa tuolla autossa sitten, kun ei ollutkaan enää hämärätä. Oli pikkusen ylivalottunutta kuvaa. Mutta se löytyi sieltä sitten. Sillä ei tässä siis asetusta varsinaisesti asetuksissa ole, vaan se tulee esille, kun pitää sormea tuossa takanäytöllä jonkun aikaa, niin se tulee sieltä tulee semmoinen on-off-valikko siihen. Se on joihinkin tilanteisiin hyvä. Ja mikä tässä on hyvää, niin tässä on sitä täytyy kokeilla vähän huonommissakin valaisuolosuhteissa, niin tässä on näitä yökuvausmahdollisuuksia ja muita, tai hämäräkuvausmahdollisuuksia, ei se varmaan ihan pimmeässä. Pitäisi tulla parempaa kuvaa hämärissäkin. Ja mikäs se oli se toinen tapaus sitten? Niin joo, se on lähtenyt tuo asetus päältä. Varmaan kun mä annan valikkoja pläräillyn, niin lähtenyt pois päältä, niin tuo pikakäyttö, eli tuosta se on esimerkiksi autolla ajaessa hyvä, kun niin voi laittaa nauhoituksen päälle vain yhtä nappia painamalla REC-nappia, niin se sammuttaa ja sytyttää sitten kameran ja aloittaa nauhoituksen välittömästi. Se oli lähtenyt pois päältä, niin sitä jouduin tuolla matkan varrella vähän rassoamaan, että sain sen takaisin päälle. Tökin sitä nappia siitä päältä vaikka kuinka kauan ja ei se lähtenä. Pientä opettelua on vielä, mutta kyllä se sitten kun noihin tottuu, noihin on niin paljon erilainen ja niin paljon enemmän kaikkia säätöjä kuin tuossa Osmossa. Että Osmo oli simppeli verrattuna tuohon, siinä ei ollut paljon mitään. Mitä nyt huomasin huonoa, niin se että tuo etunäyttö, takanäyttö juttu, se on aika hankala, kun se on tuolla valikon takana. Osmosta saa etunäytön ja takanäytön vaihdettua, kun painaa sitä sivunappia silloin kun se on päällä. Ja vaihtaa etunäytöltä takanäytölle. Mutta tässä vaikka laittaa etunäytön päälle, niin takanäyttökin on päällä. Mikä ei välttämättä virrankulutuksen kannalta ole tarkoituksenmukaista. Enkä ole varma, sieltä voi löytyä vielä semmoinenkin asetus, että ne ei ole yhtä aikaa päällä. En ole niin hirveästi kerennyt rassoamaan. Se oli minusta vähän hankalasti toteutettu, kun se on siellä valikossa.
Mutta muuta oikeastaan ei oo, kato, en oo itekään nähnyt vielä tätä videota, minkä lopussa tää nyt on, että minkälaista kuvaa siltä tuli. Ja tuossa nyt huomasin, kun tulin kotiin vasta, kun laitoin tuon kameran tuohon, että se saa olla aika tiukalla tuo ruuvi, ettei se klonksu. Tuossa oli pientä välystä, saattaa olla siellä autoreissulla, että siitä kuuluu ääniä. En ole varma siitä, kun en ole vielä kahtona. Paljon tiukemmalla saa olla kuin Osmossa tuo jalka kiinni. Se on tuo ruuvi, millä se väännetään kiinni. Siinä nyt oli tämän päivän kokemuksia siitä. Sitten eilen oli kommenteissa, tai yöllä, kun minä olin nukkumassa, niin joku kommentoinut, että tuota rotaattotteloa tuota niin lyijyä. Ja minä sitten vastasin siihen, että vähän hankala saada noita lupia. Taimassa ei saa ulkomaalainen enää aseenkantolupaa, ennen sai. Ja tuota niin joku ehdotti tehokasta ilmakkoa, mutta sekin vaatii muistaakseni, olikohan se luokan 3 aseenkantoluvan ilmakko Taimassa. Ja sekään ei ole luvattomana laillinen peli. Joo. Ja joku tuossa kommentoi, että tuota mitenkä siihen on tottuna tuohon liikenteeseen siellä paikallisten seassa suhaamiseen, niin tuota kyllä siihen tottuu. Kyllä siihen tottuu aika äkkiä. Ei sitä montaa päivää tarvii suhailla. Tietenkin jotkut asiat tullut vähän jälkijunassa, mutta kyllä jos on autolla ajellut, niin äkkiä siihen tottuu tuohon vasemmanpuoleiseen liikenteeseen ja paikalliseen ajokulttuuriin. Se on vähän semmonen, että kannattaa kaikki liikennesäännöt ja omat oikeudet ja ynnä muuta, että ne kun unohtaa, niin tuota mennään ihan hyvin. Ei siinä mitään. Mulla nyt oli semmonen hyvä herätys. Ensimmäinen autoreissu Taimaassa oli aikanaan, tultiin reissuun, niin vuokrattiin auto Bangkokista lentokentältä. Niin voin kertoa, että silloin oli vähän meinas hikoiluttaa, kun tuota ensimmäinen kerta autolla Taimaassa ja Bangkokissa. Mutta ei siitä, kyllä se aika äkkiä sitten lähti rullaamaan ja ei ollut sitten myöhemmin enää minkäänlaisia vaikeuksia sen asian osalta. Minä unohdin tuon tee. Shichuoka teetä. Tää on ihan lämpönen jo. Täytyy laittaa se jääkaappiin. Joo, semmoista testailua oli tänään nyt GoPro-kameralla. Ja sen, minkä mä huomasin nyt, niin mulla ei ole yhtään toimivaa tämmöstä mikrofonia siihen. Nää ei toimi nää. Se pitäisi olla tuota tietää mikä mikrofoni toimii. Tietenkin GoPro omat, mutta ne on kaikkein hinnakkaimpia sitten. Mulla on repullinen näitä mikrofonia, mutta ei ole yhtään toimivaa ulkoista mikrofonia tuohon. Täytyy kahtoa joku kerta tässä latsaadasta, jos pistäisi tilaukseen. Löytyykö siltä? No löytyyhän sieltä. Mutta tämäkään mikrofoni ei toimi. Minä aamulla sitä testailin, koputtelin ja ei tullut ääntä siitä. Se on vissiin joku vähän erikoisempi liitos. Mä tuosta netistikin kahtelin, niin jotkut on jotakin välivastuksia laittanut noihin mikrofonin piuhoihin, että on saanut toimimaan harakirimikillä. Mutta siihen minä en lähde. Kyllä. Täytyy ehtiä siihen toimivaan mikrofoniin, niin eihän sillä muuten oikein esimerkiksi mopolla ajelut sun muut, niin ei onnistu. Ja ulkona tuulisella säällä kuvaaminen, niin ei onnistu. Se ottaa tuohon
pitää olla se spedetupsu siinä. Eiku karpotupsu. Tuli mieleen ensimmäisenä spede, mutta spedestähän voisi tehdä päinvasta se päätelmä, että ihan kaljumikrofoni. Karpotuksuhan se oli, tai karpotussu, mistä tuo spede siihen tuli. Mutta eipähän siinä, me palaillaan huomenna asiaan ja ihmetellään lisää. Se on moro tältä päivää.